Oikein mukavaa alkuviikkoa ja tervetuloa jälleen Hurrikaanin studioon. Meillä tällä kertaa Hurrikaanin studiossa vieraana Hurrikaanipassari Santeri Välimaa. Ja Santerin kanssa lähdetään pohtimaan huomista keskiviikon ottelua, kun Loimalle saapuu hallitseva Suomen cupmestari Savo Volley. Santeri, ihan eka alkuun, minkälaiset fiilikset ja minkälaiset tunnelmat oli ton cup-välierän jälkeen? Tiikerit voitti 3-1. No tietenkin olihan siinä pettymys. Pettymys kaikilla, tavoitteena oli ehdottomasti mennä sinne finaaliin, että pettymys siinä päällimmäisenä, mutta tietenkin näin urheiluromantikkoista ajattelee, että parempi joukkue siitä meni finaaliin, että kyllä Tiikerit ansaitsi finaalipaikkansa. Sä varmaan katselit muutenkin Valepan ja Savon ja olit luultavasti paikan päällä tuossa Tiikerit Hurrikaani-ottelussakin, niin minkälaisen arvosanan tuosta koko viikon lopusta voit antaa Suomen Cupille tässä muodossa? Mun mielestä oli ihan hyvää peliä, niin kuin taso oli hyvä. Ehkä siinä pikkasen finaali sitten lässähti, mutta mun mielestä se lässähti enemmänkin Savon hyvyyden takia. Savo oli kyllä tosi kova koko viikonlopun mun mielestä, niin kuin hyökkäyspeli varsinkin, niin tosi laadukasta tekemistä siinä. Ja sitten tiikereiden se niiden tekeminen, puolustuspelaaminen, torjuntapelaaminen tosi hyvää. Valepan peliä en ihan hirveästi nähnyt, mutta ainakin mitä muitten puheista kuulin, niin hiukan vaikutti se, että ne ei ollut hirveästi reenannut ja näkyi se siinä pelaamisessa. Mutta sitten niinku muuten niin järjestelyt ja turvallisuus niinku koronan takia näin, niin ihan nappisuoritus mun mielestä järjestäjiltä. Siitä ei mitään moitteita kyllä. No meillä alkaa pikkuhiljaa loppukirjamestaruusliigan runkosarjan osalta. Näkyykö tuo runkosarjan loppu nyt meille jotenkin harjoittelussa? Mennäänkö nyt kovempaa? Vieläkö Jussi ja Ino kiristää sitä kuuluisaa ruuvia vai alkaako nyt fokus siirtymään ja pikkuhiljaa johonkin muuhun hommaan kuin tuohon fysiikkaan? Fysiikka on menty aika lailla samalla lailla kuin kausi. Silloin kun ei ole peliä niin lähellä, niin hiukan kovennetaan fysiikkaa, mutta sitten kun on peli parin päivän päästä, niin hiukan kevennetty sitä. Ja sitten lajitreenissä nyt ollaan vedetty kyllä ihan täysiä reenejä, vaikka seuraavanakin päivänä ollut peli. Että en usko, että lähdetään yhtään keventää siitä. Että tärkeintä on kumminkin, että saadaan niitä hyviä harjoituksia alle ennen kevättä sitten. Sanoitkin tuossa lähetyksen alussa jo, että on vaarallisen kova Savo. Oli tuossa viikonloppuna ja keskiviikko tulee, se tulee äkkiä, se tulee huomenna. Ja sama joukkue vastassa eli Savo nyt, niin minkälainen se Savon pelityyli on? Se oli ainakin nyt hyvin hyökkäysvoittoinen. Siellä hakattiin lähes 60% tehoilla palloa kenttään vielä Suomen Cup-finaalissakin Tiikereitä vastaan. Ja tiedetään, että Tiikerit on varsinkin puolustuspelissä yksi tämän valtakunnan ehdottomia huippuja. Niin onko se Savon pelaaminen, lähteekö se kaikki hyökkäyspelistä? No jotenkin ajattelin itse ainakin passarina, että jotain siinä tapahtuu ennen kuin se hyökkäys tehdään. Että siellä on laadukkaita hihamiehiä, tosin osa nostaa kyllä sormillakin, mutta laadukas vastaanotto ja sitten hyvä passari. Että siitähän se niiden hyvä hyökkäyspeli mun mielestä koostuu. Toki hyviä hyökkäjiäkin, mutta siellä on passari antaa laadukkaita passeja jatkuvasti ja vastaanotto on sellaista, että pystyy pelaamaan mitä vaan ja niin kuin pitää vastustajan torjunnankin sillä lailla varpailla, että se ei ole kauhean niin kuin ennalta nähtävissä se niiden pelaaminenkaan. Siinä on niin kuin monen asian summa, missä tehdään niin kuin asioita osa-alueilla hyvin. Niin siitä se niiden hyvä hyökkäyspeli mun mielestä koostuu. Millä tavalla Hurrikaanin täytyy huomenna pelata? Missä osa-alueella meidän täytyy olla ehdottomasti nyt niin kuin kauden parasta esittää, että me saadaan Loimaalle jäämään 1-2 tai kaikki 3 pistettä? Mä sanoisin, että lähtee niinku tosta omasta syötöstä ja omasta vastaanotosta. Ne jos meillä on hyvällä tolalla, niin se hyvä syöttöpeli auttaa meidän torjuntapuolustamista ja sitten meidän hyvä vastaanottopeli auttaa meidän hyökkäämistä. Niistähän ne koostuu meillekin ne hyvän pelin niin kuin palaset, että hyökkäämällä me pärjätään tässä sarjassa ihan kelle vaan. Se on niin kuin ihan varma, että jos vaan se
oma ensimmäinen ja toinen kosketus on niinku hyviä, niin kyllä me pärjätään ihan joka joukkueelle tässä sarjassa. Meillä on tuossa lähetyksen taustalla ilmeisesti Loimaan lukion kakkosluokkalaisten vanhojen tanssit menossa. Ja me tietysti toivotaan, Santeri, että huomennakin tanssitaan Mikasan kanssa puoli seitsemästä lähtien niin kiivaasti Savua vastaan. Vielä semmoinen kysymys tähän loppuun. Minkälaiset tanssit me saadaan huomenna järjestettyä? Nyt on aika paljon verkkasempi tunnelma, mutta mitä epäilet? Edelleen tyhjä katsoma, mutta savolaiset kierrot, lentopalloilijat saapuu Loimaalle Saviseudulle, niin minkälaista tanssia odotellaan? No kyllä, mä odotan, että ihan lämpöinen tunnelma tulee, että siinä on tainnut kentän laidallakin aika usein tämä valmennuskaksikko ottaa pikkasen sanasotaa, ja sitten kentälläkin on ollut aika hyvä tunnelma aina Savoa vastaan, niin eiköhän me saada ihan lämpöinen peli ja varmasti sellainen peli, mitä on sitten ruudusta mukava yleisön katto. Niin, siinä on Jussi Heino viisikymppisenä ja Dole Tolvanen pikkasen nuorempana, mutta ei missään nimessä nuorena, niin pojat on sitä sukupolvea, että ne ei tiedä, kun ton valssin, ne ei ole diskotanssia ikänsä vetänyt. Kiitos, Santeri, kun poikkesit Hurrikaanin studioon. Ja muistutetaan vielä, että ruudun lisäksi huomenna ottelu. Lähetys alkaa kello 18.20 ja se on vapaasti nähtävillä Turun Sanomien ja Loimaan lehden digitilaajille, joten huomenna pääsette vähän laajemmin seuraamaan Santerin tanssahtelua. Ottelu alkaa 18.30, lähetys 18.20 ja mulle tulee kommentaattoriksi 7 kautta Hurrikaania valmentanut Ville Kakko. Tervetuloa huomenna ruudun lähetykseen.